Paino vittuu, saatana. Vitu mulkku. Haista vittu! Me vittu. Joo, ja voita välli. On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Mene säkin kotiin. Haista vittu! Vitu mulkku. Haista poika ite. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Kaupalta terve. Vitu mulkku. Katos päivä, no mittepä laitetaan. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Haista vittu! Haista paska! Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka. Mittehän tuo on tuo hyttystökötti olevin? Haista paska! Onpa hieno sormus, haluutko että minä näytä siltä vähän liho? Joo, nähellään tuosta, morjes!
Satana. Semmosta on. Voi vittu! Voi vittujen vittu!